tehdä molempia puomeja tai toista puomea. Ja jäät vähäksi aikaa ratsastaan ympyrälle. Nyt kokeile kääntää sitä hevosta niin. Sulla on mahdollisimman tasainen tuntuma molemmissa ohissa ja lievä asetus ulospäin, ei voimakas. Mutta mieti, että sä käännät ulkopuolella ja sä asetat hevosen silmäkulman sieraimen kaaren ulos. Noin parempi. Niin, että sä saat kuuntelee sen ulko-ohjaa. Siitä huolimatta, että se ei ihan aluksi pysy ympyrän muodossa. Ja yhtä pitkät ohjat. Ihan lievä asetus ulos. Nyt on parempi. Ja samalla kevyesti johdat vasemmalle. Ei pidetä liikaa. Hyvä. Nyt on paljon paremmin. Nyt sulla on kaula tavallaan siinä linjassa, missä sen pitäisi ympyrällä olla. Okei, nyt kun sä asetat vähän ulos, niin kuin mä käskin, niin se ei ole ihan se ympyrän muoto oikein, mutta nyt sulla on kaula oikein. Nyt sä hallitset sitä hevosen etupäätä ja vähän vähemmän kättä. Aika niin kuin iso, että kun asetetaan ulos tai sisään, tehdään paljon pienemmällä kädellä, paljon niin kuin tasaisemmat ohjat. Noin. Just, nyt on hyvä. Noin, ei liian iso. Vähän pienempi asetus. Mutta vasen käsi on aika hyvin. Rauhallinen käsi. Niin että se hevonen on tasaisempi tuntu. Joku virhe, jos tulee niin kuin tossakin pieni tahtirikko, niin se ei ole vaarallista silloin, jos sä pyrit pitämään käden oikein. Tän enempää se ei saisi taivuttaa kaulaansa vasemmalle ympyrällä. Se on paljon parempi. Ja nyt sä pääset vähän johtamaan sitä. Älä tee liian iso asetus. No vähän isot ohjasavut, että vähän pienempiä vaikutuksia. Ja johtava ohja ei koskaan vedä taaksepäin. Okei. Sitten voit ratsastaa ympyrältä pois. Ja Hanna voit palata taas. Ja nyt